Jees, eli mun nimi on Samu. Olen ollut tässä Tertin triggereistä yhteyteen kurssilla, joka on nyt päättymässä ja erittäin hyödyllinen matka mulle. Sieltä on vapautunut paljon juttuja ja on tullut lisää itsetuntemusta. Mä pystyn jo tunnistamaan nopeammin mun tunteita ja mä huomaan nopeammin, kun mä reagoin johonkin juttuun ja saan nopeammin kiinni, että mikä oikeastaan tarve siellä taustalla on ja pystyn kommunikoimaan niitä tunteita paremmin. Tässä parisuhteessa erityisesti se näyttäytyy. Ennen tälle matkalle lähtöä, niin jos mulla heräsi joku tunne, niin mä en välttämättä saanut ihan kiinni, että A, mikä tunne se oli, ja B, miten sen voisi kommunikoida rakentavasti eteenpäin, ja C, että miten täyttää sen tarpeen, ja sen taustalla on. Ja ne on kaikki mennyt ison askeleen eteenpäin. Niihin on saanut paljon apua tästä. Olen siitä kiitollinen. Just ilman mitään substansseja tai tämmöisiä on päässyt sellaisiin tiloihin, mihin ei, tai en koe, että olisi päässyt jotenkin muilla metodeilla, että sieltä pääsi oikeasti vapautunut sitä tunnemaastoon. Erikseen vielä retreatillä niin oli myös voimakkaita kokemuksia siinä. Tehtiin ryhmässä seremoniallista työskentelyä, niin just niistä tukea ja todella semmoisen turvallisen spacein just tulee tosiaan näkyväksi semmoisten osien kanssa, mikä ei ole ihan helppoa kaikissa tilanteissa. Joo, ehdottomasti suosittelen kaikille, jotka vähänkään painii tunnetyöskentelyn tai kommunikaatiotaitojen tai tämän tyyppisten teemojen äärellä. Jos on haasteita siellä, niin ehdottomasti suosittelen tätä matkaa, varsinkin jos olet jo kokeillut montaa juttua ja tuntuu, että ei ole päässyt kiinni niihin juttuihin sellaisella tasolla kuin toivoo, niin tämä matka ehdottomasti on sua varten mielestäni vahva suositus sille. Niille, jotka kokee, että terapiasta ei välttämättä ole ollut hyötyä, tietynlainen tyyppi ja tietynlainen metodi, niiden yhdistelmä, niin on erittäin avainasemassa tässä. Että Tertin kyky pitää tilaa ja olla intuitiivinen siinä tilanteessa, luoda tarpeeksi turvaa ja kysyä oikeita kysymyksiä erittäin kohdillaan tässä matkalla, niin suosittelen lämpimästi niitä.